Missä on se hepsukka Hei! viipyy? Hei, hei! Laitetaan porukat mukaan. Mulla oli suhinat päällä. Mulla Oispa oli lakosta. Mikki päällä Oispa. Täällä. Tervetuloa striimiin. Tässä lähdettiin vähän niinku vauhdilla. Oothan laittanut muuten nyt taas sit sen toisen audion lähteen pois. Se ei vaikuta tällä hetkellä varmastikaan, koska ei olla tuolla Discordissa. Mä voin katsoa sen okay. Kyllä. Ei täällä ole kuin yksi desktop-audio. Jaas. Pitäis olla ok. Otetaan hörppi. Ollaanko me kysytty? Mitäs? Onko siellä rähinäpatteria? Se on nyt, mä kokeilen uutta monsteria. Tää on tämmönen liila. Mitä sä kysyä? Hyvä. Lakumiksiä. Hohohoho. Ai ai ai. Joo, Kaisuliini, Nempsu, tervetuloa. Tervetuloa. Mä oon tänään varustautunut. Kaikki best on lääs, koska täällä on kaikki nämä keltaiset pallerot tiimissä. Keltaiset pallerot? Aa. Mm-hmm. Joo, tänään olen varustautunut ja minulla on otsatukka kiinni. Koska helvetti soiko. Heippa Beban ääni ja Big Daddyn ääni. Terve. Terve. Mitä? Kelle me tervestellään? Heippa. Heippa Beban ääni, ne Big Daddyn ääni. Aa! Arvaa. The Dialo. Double Demon. The Dialo. Yes, great pills. Hello kaikille. We always like great pairs of double D's. Pistetään valmiiksi noin ja... Jos olisi niinku Big Daddy ja The Dialo, niin sit siinä olisi double D. Niin, mutta on The Dialokin double D, kun se on The Dialo. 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 Mm. Miten no, nää kuuluu sinne, hei, nää ihmiset? Kuuluuks nää mulle striimiin? Triple D batteries. Kuuluuko ne ollenkaan? Sitten voitais ratsastaa valkeilla ratsuilla. Onpas muuten hyvää, joo. Minä Oopelilla ja... Kiitos, Kaisuliini. Pystyisikö sä, Säkki, kuvittelemaan, että Dailon ratsastaa yksisarvisella? Joo. Voisiko joku piirtää siitä fanarttia, kiitos? Jees. Mä odotan sitä innolla. Hei, mihin sä joudut lähteä, Nempsu? Et sä voi lähteä. No, don't do this. Nempsu ei lähde mihinkään. Niin. Voisiko joku katsoja nyt tehdä fanfictionia niinku Big Daddy and Dial on ratsastamassa auringonlaskuun valkoisilla ratsuillaan? Joo, toiselle Oopeli ja toiselle yksisarvina. Ai uimaa, niin. Hei, kivaa. Pidä kivaa. Okay. Missä on Ninu? Puhuu lapselle. Mä häiritsen, kun yksi on 44, no niin. Selvä sitten. Aika kuumat mielikuvat tää. Katoks... joka osaa piirtää. Joo. Katoks Daddy O, Jesus O, jo kivan mäpin. Tervetuloa. Mä haluan tänään lisää sitä Edgefield Streetia, ja sit se koulu olisi ihan jees. Kui? Miksi Edgefield Street? No kun me ollaan tosi vähän oltu siellä, niin. Oh. Harvoin. Me ollaan aina Säkkitalossa. No, syytänpä siihen on. Tai farmhouseissa. Niin. Tervetuloa striimiin teille muillekin, ketkä juuri liittyy. Täällä ootellaan isukkia. Olisiko pitänyt käydä... Ei. Käydä vessassa. Käy siinä, kun se lataa. Siitä voisi tehdä taulun. Laulun. Se olisi parempi. Tehkää laulun. Säkki meni vessaan, se kiva vessa on. Siitä voisi tehdä taulun tonne Odlestonesin riimun taustalle. Ai siitä, juu, että siellä kyllä. Olisi niinku, Daddy, Big Daddy ja Dial ratsastamassa auringonlaskuun. Mä ajattelin, että sä vessassa, mutta sä voit laittaa siihen PRP:n tilalle liittyä riimuun. Vessatauko. Hei, Mariah, kerron sullekin, että sä ja Stones olitte toissa yönä unessa, mutta et näyttänyt yhtään hepalta. Miltä mä näytin? Multa. Toivottavasti oli upgradeattu jotenkin, että oli vähän paremman näköinen. Älä laita tällaista. Aloitetaanko me? Me tullaan uniin. Joo. Da bitch. Kelle me huudetaan? Meillä on vissiin kaikki tavarat. Yes. Okei. Okay. Joo. Joo. Mä pistän nyt ready ja mä käyn äkkiä vessassa. Pätkäs kivasti. Lagitusta ei näy mun päässä, mutta sanokaa heti, jos se alkaa
Toivottavasti ei. Mutta kuulostiko mä Lady Mariah sit yhtään itseltäni, jos mä näytin eriltä lajitetulta? Ihana. Joo, kato, kun ei tämmönen vanha ihminen ja pienen lapsen äiti jaksa aina laittautua, niin... Jees. En ainakaan jo striimeihin. Nytkin siis itse asiassa meinas tulla vähän kiire, koska mä hinkkasin meidän pyykinpesukonetta, niin... Ei siinä olisi kerinyt enää laittautua. Ai ja hai hai hai, hohoi hoi hoi. Taas mä oon täällä ekana, mä en tiedä mikä mua vaivaa. Liian innokas. Mut joo, nyt tänään meitä on sit koko porukka kasassa, että saatiin säkkikin messiin ja... Ja. Hyvät meiningit. Oliks mulla nyt toi... Ei tota, mun pitänyt painaa kuin tätä. Paljos mulla on nyt toi? No se on 33. Äänenvoimakkuus sanokaa sit, jos se on huono. Niin mä fiksaan sen. Mutta. Terve! Oho. Ristus, että kesti kauan. Sä spoonasit mun päälle. Oli ihan kauhean hidas. Mä oon taas ekana täällä. Mä olin viimeksi ekana. Nyt tulee pientä lakiin. Ei, mutta sulla oli muistaakseni pitkät kiharat, punaiset hiuksetkin. Mulla on itse asiassa joskus ollut pitkät kiharat, mitä? Hiukset ja punaisetkin. Mulla oli siis yläasteella permanentti ja mun hiukset oli tänne jo persiiseen asti. Aavekuva estä saalistamasta mielenterveys alle 25. Nancy Thompson. Nancy. Let's go and hunt some Nancy. Yes, we always want some Nancy. Oliks tää ammattilainen? Dodi. On ammattilainen. Jos ne ottaa. Säkki on taas väärän näköinen. Säkki. Anna mä olen. Älä ole. Nyt se huutaa tuo itsekseen jotain. Hää! Ovi auki. Onks se tota fusee nyt missä? Mä en tajunnut edes kattoo. Nepsuu! Mä just katsoin chattiin! Sä et pelästyttänyt mua. Alakerras, kellarissa pentagrammi. Kiitos. Löysin kylkiluut, otin kuvan ja join. Hieno. What is the room? Are you here? Säkki näyttää ihan kummalliselta. Tosi laginen nyt. Are you close? Mulla ei oo. Kerrankin. Where are you? Ei mullakaan. Täällä on kultalinnuuteita joku. Sä et ehkä kestä. Katso, täällä on aamu. Missä on kultalinnuuteja? Täällä ylemmäs tuidas. Koot se aave syö mut. Aa, neläkö tee? Olit silloin laitettuna, siis silloin kun mulla oli... Joo, sovitaan näin, joo. I need about 350. Oispa 350. Sovitaan, että mä olin silloin myös laitettuna, koska sit sä oot nähnyt mun menneisyyteen. Emppi vitonen. Missä? Autotalli, ei kun rappusta edes. Aha. Keittiön pestaa veava. Mä niin pelastan ton. Are you here? Se kirja on nyt siellä. Nips, voi nyt. Aha. Kiitos. Jenni korjo opake myling. Yes, damn right. Tää ponnari tulee niin tippuun mun päästä. Mikä vaan paitsi Pirssi? Mitä? Paitsi mikä se pätkä siinä lopussa?
Spiritboxi. Spirre. Selkeä. Missä se nyt on se aktiivisuus? Tässä vai? Se oli tässä keittiössä, vessassa ja sitten tässä pikkueteisessä. Ootas mä teen näin. Ei oo kirjoitusta ainakaan vielä. Annan tommonen. Mä käyn hakee tohon toisenkin kameran eteen dotsi. Ei, kai suli, niin lopetat nyt heti alkuunsa. Et sä voit tolleen tehdä. Ai dotsit meni jo, okei. Okay. Mikä se toinen kamera on, kun mulla on tää toinen dotsi? Se on siinä pitkän käytävän päässä, osoittaa pikku eteeseen. Katsotaan sitä. Mun mielestä se on kauhean hellyttävä, että Kaisuli tehdään puolta. Kaisuli, niin mitä? En kuulu loppuun. Kaisuliini tota, yrittää ennakoida. Juoksee dotsista. Joo. No, Korjo. Meillä on kolme tehtävää vielä. Va, krusifiksi ja sanite. Täällä... Kummassa dotsissa juoksi? Se pitkä etenee, se pääty. Tota, täällä ei ole nyt... Täällä ei ole nyt tota kameraa. Et mennään nyt sinne, lasketaan mielenterveys ja stuff. Eiköhän huudella Nancy, niin saada kuva. Kuva ois kiva. Tusukaa! Nancy, Nancy. Hänestä Nightmare-asu oli meidän kynttilöillä. Ei mitään sellaisia. Nightmare-asu me voidaan ottaa, mutta ei! Hei, Double D! Don't do that! No! No! Kamera. Tässä on. Eba. Joo, mä oon hirveen hyvä ottaa kuvia. Nancy Thompson, Nancy Thompson, Nancy Thompson, Nancy Thompson. Nancy Thompson. Mä menen yläkertaan. Are you here? Just joo, sit ne jätti mut tänne. Hei! Why you do this to me? Why is here? No ole vaan, mut missä on Nancy? Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody säkki. Bloody Mary. Hei, onks täällä pupu missään? Hei, tuolla on se pentagrammi kellarissa. Mä sain nimittäin... Mä tapoin murron tolleen, kun mä kolme kertaa tein Bloody Mary vessan peilin edessä. Ja... Bros. Nyt se ei onnistu. Sitten se ilmesty. Ei onnistu. Summonetaanko se... Kokeile sitä ovea. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Perkele. Kuka ne kuuntelee? Tulisikohan se, jos mä... Pentagrammilla! Jos mä imitoin Hebaa. Jos mä imitoin Hebaa, tulisiko se sitten? Joo. Pentagrammi. Kokeillaan. Se tulee pitkä huntti. Ai tulee vai? Miten smutke? Toimiko smutke siihen, jos sä smutketat? Joo. Ei. Joo. Eikö? On vissi luonut tässä yksinkin. Oot. Miksei? Ei. Miksei? Koska kirottu itemi. Aha, okei. Okay. Mä ajattelin, että se olisi ollut porsaan reikä, mutta... Missä se on? Missä se lähti? Sain kuvan, sain kuvan. Jes! Iskä kuolee, iskä kuolee, iskä kuolee! Lähetään menee! Peittasit sen! Kyllä. Ai! Hei, sain kuvan, sain kuvan. Jaha, Pepe nyt. Mut ei oo tehtävä tehty. Mitä tapahtui Pepelle? Mut krusifiksi ei kyllä toiminut. Oi vitsi. Se lähti ylhäältä. Se tuli rappuset alas. Rappu, valkosipuli. Mhm. Herra muje. Oot sen itseksen tekemässäni, okei. Okay. Miks mulla on friissikuva tässä? Valkosipuli tuoksuu. Voidaan mennä. Erikoinen. Kaikilla on vissiin tota... todisteet. Toivottavasti. Aiku kiva. Siellä varmaan tota... Mitä siellä tapahtuu? Ei mitään, hän kellahti vaan. Pelästy. Juu. Se on rankkaa olla vauva.
On. Mutta alkaa nyt olemaan taas niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus. Että en mä mitään tahansa, niin mä kupsahdan. Kaikista hienointa oli se, että mä menin sen eteen, otin kuvan ja menin sitten siitä pois ja sitten se otti sut. Niin. Mä sain siitä me and my kuvan. Sweet ass. Joo. Okei, sitten. Katoppas hei hetken aikaa, että saako mamma rauhoitettua vai... Pepsillä on ikävä. Niin. Pepsi on sellainen drama queeni. On. Se on kyllä ihan tullut. Aha. Ihan tälleen lähes 22 vuoden kokemuksella, niin kannattaa kitkeä se drama queen ohi niin kuin tässä. Mä yritän, mutta... Joo, kyllä. Mä yritän kitkeä sen, mut kun äiti. Koska niin kauan kun me taputtaa päälle, voi pieni, ei ole mitään hätää. No, mitä se mamma tekee siellä varmaan paraikaa? No joo, siis mamma taputtaa päähän, mutta äiti antaa tuon drama queenin mallin, että minun on turha syystä. Hei, hei! Törkimys! Mm. Mihin me sitten mennään? Let's go! Kuunnella hetki aikaa harmistusta. Joo, no mä laitan nyt tosta vaikka, otetaan yksi farmhouse tähän väliin. Otetaan ja sitten otetaan koulu. Joo. Jaha, nyt se lentää joo, jotain. Oikein, mitä? Harmistus puretaan sitten leluihin. Ai ai. Taas mä aikana. Jei. Menen tänne kulmaan piiloon, kukaan ei huomaa mua. Ai saakeli. Jaha. Sieltä pärähti. Ja toinenkin. Terve! Terve! Mä olen piilossa. Terve! Te ette löydä mua. Ei. Hei! Hei, hei! Steampankkää mua. Kuva krusifiksi aavetapahtumaa. Mä en näe nimeä, koska siinä on joku pärstä tiellä. Donna Johnson. Don Johnson, onks Don Johnson Don poikin? Johnson Big Band. Ai, se oli Donna Johnson. Niin mä sanoin sulle. Mä kuulin Don mä Johnson. Sä oot yks Don Johnson. Mut se ois ollut eri äijä kaiken. Oh god. Se ois ollut Mitch Buchanan. Oh god, why you do this to me? Missä se Fuse oli? What is the room? Are you here? Mä en tiedä yhtään missä Fuse on, kukaan ei puhu mulle. Are you older? Kukaan ei tykkää, musta kukaan haluu leikkiä mukaan. Are you younger? Jeez. Yläkerran isossa makkarissa on lukko. Kiitos. Ei Fuse. Isossa makkarissa. Mulla on toi kamera nyt sit. Aha! Mistä sanoit, että luo? Hän on minun takanani tässä vieressä. Missä sä oot? Aha. Katsotaas, elikkä todisteet, henkiradio. Henkiradio. Where is you all peoples? Löysitkö sen? Löysitkö sen luun? Löysin. Täälläkö se on? No. Ei oo orbit. Tässä se sanoo, että I'm behind you, mutta sehän voi olla siis myös ehkä... Kato orbit myös vieressä suunnassa. Niin joo. Joo, no. Sanokaa, jos se pitää siirtää noit tavarat. Mä käyn hakemaan lisää. Se on just se, kun sit se voi tarkoittaa, että se on niinku pelaajan takana tai sitten se voi olla huoneessa, eri huoneessa. Lakaa vähän sen, joo. Mulla kans äsken mä huomasin, kun alko pikkasen lakailee. Ja hitto toi ukkonen taas täysin. Mitäköhän mun pitäis viiä? Siellä on krusifiksi, valokuva, kamera pitää. Otetaan mun korva kutisee. Tosi kiva.
Ai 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 ai. Noin. Kekke. Terve. Minuella laita tällä. Oliko se nyt se huone vai pitääkö siirtyä? Halo? Oh god. Onko se nyt daddy tää vai ei? En minä tiedä. Mistä minä se tietäisin? Mä ajattelin, kun sä täällä pörräät ne. No mä pörrään näissä kahdessa huoneessa huutelee sun nimeä. Donna. Donna. Lisää tavaraa. Donna. Donna. Kuhan nyt ei vaan saa muistettaissa. Hei, mulla on nyt joku kuudes aisti. Mä katson tonne chattiin ennen kuin noi tulee, niin mä en pelästy. Hyvä yritys, Kaisuliini. Ai saakeli. Sit kun tarpeeksi keskittyneesti kattelee eikä kato tonne chattiin niin usein, niin sit voi saada. Tapahtuuksia mitään? Kamerassa ei näy mitään. Täällä on nolla pit. Okei, eventti. Oli hieno. Okei. Toi meni. Kuva pitää saada siitä. Onko siellä nyt krusifiksi? On näköjään. Otaks mä toisen? Ja sitten normikameran. En otakaan normikameraa. Se on mennyt. Aha! Se yritti hunttaa, sit lähti toi tehtävä. Joo, kävin nakerpää krusifiksi. Mä tuon uuden. Se on toi huone. Sinä on väärin. You were mistaken. Tällaista. Sut on adoptoitu. Aha. Nyt meni koko krusifiksi. Tossa on toinen. Haluatteko te nähdä, kun se lähtee hunttaamaan ihan just? Nope. Mä joinkaan yhden pupun tosta ja sit lähti. Jesus, se avoi ovei. Ota se pupu. Noin. Yes. Syö daddy. Yes. Kyllä, kyllä tämä. Niin siinä yleensä käy. Daddy on kaikista herkullisin. Sitten kun kuvaa vaan kehiin. Tossa on nyt tommonen näkymä. Koska tossa missä daddy nyt seisoo, niin siihen se spoonas, kun se meni säkkiin päin. Pitää juu. Pitää kiusi. Varsinkin daddy. Ollaanko me löydetty kurset itemiin? Minä ainakaan. Jos minulta kysytään, niin pupu on kurset item. No ota se. Ei sit tarttis nyt sit kun todisteita ja kuvaa. Hei! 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 Mä tutkin. Very nice. Onks meillä mitään todisteita nyt tullut ilmi?
No beatboxi. No joo, se on ainoa, mä tiedän, mutta... Hei, kympissä, mitä hittoa, se seilaa kympissä nyt. Hunttaa vissiin. Eventti. Tota, mitä siellä tapahtuu? Meillä on boksi, kirjoitus ja EMF. Kiitos. Boksi ja kirjoitus ja hän on henki. Aha. Se vissi. Kaikki tehtävät saatu. Lähetä menee. Älä mene sanomaan. Mennään sen verran hyvää toi mielenterveys, et ihme on, ne pääsee kaikki tuolta tulos. Löytyks jotain? Kuka jäi? Onks säkki siellä? Joo, ei se mitään huntaa. Ei, kun hunttaa. Hunttaa, kun se kuuluu se mölinä örinä tuolta. Missä? Se on ihan tässä oven takana, hei. Älä nyt mene sinne, idiootti. Nappaa sut vielä. Voi ottaa. Ovi auki. Ovi auki. Kotso ottaa mut tuon oven läpi. Näinkö pitkään? Noni. Huntti päätty. Onks säkki hengissä vielä? Niin, jos se on ensi hengissä. Säkki täysii! Ai ai ai. Run, bis, run. Yes. Let's a go. Hai, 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 hui, hui. Ääni loppuu, huhhuh. Se hunttaa vittu soikoa. Se vissi alkoi hunttaa taas. Alko ja säkki on vissiin vieläkin sisällä vai? Ja niin paljon, kun me käytetään radioa, niin kummitus löytää säkin. Aivan. Hei, kiva kai sulli, niin kuin olit. Ja tulet taas uudestaankin. Katsellaan sitä. Ai ai ai. Vieläkö se muuttaa? Ois. Noniin. Täysii. Ois. Skrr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 r
ei ole se vieläkään ulkona. Tule nyt. Joo. Ossa se on. Mitä hittoa? Jäikö se sinne kautta. Back ei, door. Säkki jäi sinne vessaan kuitenkin asioimaan. Back door. Se jäi asioimaan. Säkki tuli backdoorin kautta. Aha. Let's go! Let's go! Tässä mä oon. Eiku daddy. Mitä? Terve. And here we have... Ei näin paljon. Tai yks. Vielä taaksepäin. Tähän, noni. And here we have a dumpy. Yes. Kato, mulla oli nolla. I see your ass. Nice ass. Eiku. Ai saakeli. Yeah. Satuitteko vilkaseen noita mielenterveystilastoja, että kukaan istunut rekassa? Hei! That's my thing. Siellä oli hirveästi porukkaa. Siellä oli nollaa ja yhtä ja viittä ja 53. Ai ai ai. Nyt lähdetään vähän koulun penkille sitten. Iskä. Yes. Näytä ei ole tavaroitakaan vielä. Tavarat puuttuu. Ja kyllä se on kaisuliini nyt sitten semmoinen juttu, että... Ei kenenkään tarvi erikseen sitä mainita, että syö daddy. Niin kuin se syödään kuitenkin. Paitsi ei niin. Äsken syöty. Ei äsken syöty niin. Kyllä jo.
Mitä? Säkki. Säkki on jossa. Säkki on away. Niin kuin ne kummitukset sanoo. Otetaan vähän täydennystä. Tää on siis tosiaan ultraviolet. Oho, se poksahti kivasti. Tää on aika hyvä. Et vois olla huonompikin. Sitten seuraavaksi menemme kouluun ja siellä toivottavasti ei ole lounasleidiä. Tommonen ja tota... Vasemman puolen sitten portaitte alla. Oh, kiitos. Okay, bye. Let's go! What? Mitä se hirnu? What? What? What in the butt? What? What? Tää on joku oma juttu nyt. Tää on joku inside juttu. Ihan selkeästi. Me ei olla outsiders. Yes. Okay, bye. Hello, daddy. Yes, I don't wanna be inside you. Thank you very much. Please, thank you. What's wrong inside of you? Ai kauheeta. Taas riistäytyy ihan käsistä. Laittaa se fuse. Hai. Fuse päällä. Siinä nyt toki sit tovi menee, mutta... Mutku. Ei näy mitään epäilyttävää. Tämä koko koulu on kyllä hyvin epäilyttävä, mutta... Daddy jumittaa tossa. Menen ylös. Mitä jumita? No jumitit siinä ovella. Hitto. Daddy lusmuilee. Mä arvasin, että daddy was up to something. Esipelivehje näyttää oikeanpuoleisessa ulko-oven vieressä huoneessa ääniä. Tulen. Koska olen nyt vasemmalla puolella, voin siirtyä täältä sinne. Se voi siis olla varmaan... Siis tarkoititko alakertaa nyt spesifisti? Katsotaan siitä sitten ensin. Voin se toki olla, mä en tiedä kuinka tarkka toi on. Se voi olla myös yläkerta. Hai jaa. Mulla ei oo kameraa. Terve! Täällä on kädenjälki. Se on toi huone. Siellä on kädenjälki sisä puolella. Täällä on kädenjälki. Missä helvetissä on? Ai, terve! Haha, okei. Okay. Kädenjälki. Kädenjälki sisä puolella. Selvä. Oliks kellään kamera? Otiks sä siitä kuva? Ei oo kameraa vissi. Laita mimikki, niin mä ensin laita orvia vielä. Okei. Joo, mulla kyllä on nyt vaan sormen jäljessä. Mitä on tapahtunut jotain? Me löydettiin huone oikealla alhaalla heti. Okei. Okay, no, päädyssä. Siellä on nyt se kirja valmiina sitten. Oka? Mitäs tehtäviä tässä edes oli? Onks meillä nyt jotain... noita todisteita? Mitä? Orpia sormenjäljet, mutta sormenjäljet voi olla mimikki. Mimikillä on ne peikkiorpit. Hajaa. Niin, eli orpia ei kannata laittaa vielä. Ehkä. Hitaasti, mutta varmasti. Siellä on eventti vai? Spavanas, joo.
Vieläks se? Mä en oo varma, saaks mä kuvaa siitä. No en saa. Tää tähän. Se oli Emppi Nelonen, minkä se antoi. Noin. Mä jään tänne seisoskele. Ei oo tullut kirjoitusta. Mitäs muuta sinne pitääs ottaa? Sain kuvan. Hyvä. Sormenjäljissä ottaa kuva kans. Valokuvat. Aave. Aiku kiva. Hyi. A stranger danger. Näkyykö mitään? No. Ei. Kynttilä ei ole mennyt. Joo, mut meni just äsken dotsista. Aha. Eli se on Banshee. Elikkä totas nyt on voi olla sitten aavehiukkana. Banshee joo. Meni dotsi. Dotsia orbitinne. Se kynttilä vois mennä kyllä. Aha. Ottaako? Taitaa, joo. Daddy kuolee. Miksi se kynttilä mee? Hei, mitä hittoa? En tiedä. Kuoliko? En tiedä. Ei ainakaan vielä. Ei, kuoli. Kuoli vai? Kuoli. Liian lyhyt huntti. Kuoli. Prosentit pyörii. Noni, okei. Okay. Oi paskaa. Daddy kuoli. Kuoli. Mitäs tolle kynttilälle nyt voisi tehdä, kun se on ihan presiis siinä, mihin hän spoonas? Have no idea. En mäkään tiedä. Yrittää tekeekö tää kameralla mitään, mutta... Tuu kuvaa toi nukke aina. Joo, mä tuun. Tyllään. Missä on nukke? Onko se siinä? Noi. Mitäs sit laitetaan? Mihin se daddy kuoli? Onks haju? Mä veikkaan, että tänne, koska täältä näkyy valo-oven takaa. Okei, no mä tuun ottaa kuvan siitäkin. Joo. Very nice. Nice picture of daddy. Ei, kynttilä ei mene, miksei. Meni. Mä laitoin toisen tonne opettajan pöydällä ja se on mennyt. Ah, no sit on kaikki. Okay. Vai? Puuttuuko se? Ei. Have a member of your team escaped the ghost during hunt. Ette kai te ottanut pillereitä? Ei. En ottanut. Ei otettu. Okay. Onks jollain smutke? Mut se, että kukaan ei saa kuolla mulla, mut kukaan ei saa myöskään kuolla. Ai saatana. Niin, täytyy yrittää. No se on tuurista kiinni. Mm. Nyt meni toi toinenkin. Okei. Thomas Wilson. Halo. Kuva puhelimesta. Thomas Wilson. Kuva puhelimesta. Mä otin jo. Mut se on uusi. Okei. Okay. Siitä olisi saanut uudet rahat. Meni jo. Ai meni. Aha. Meni jo. Mä oon täällä. Jaha. Uudestaan. Sä ottaa sit puhelimesta kuvin. Uusi raha. Iskä hei, mitä? Sit jokainen. Heittikö hän jotain vai näinkö mä omiani? Molemmissa saa rahaa. Sit jos se alkaa huttaa, niin kuoleminen kielletty. Nopee. Niin. Mm.
Arvatkaa vaan. Perkele! Ah! Se meni sitten kuulkaa siinä. Onks ne yhdet täällä vielä? Joo, hepä kuoli. Paskaa. Ai moi. No terve! Se oli vähän nopea kaveri. Se jo on, kato, vähän oh nopea God kaveri. Mitäs sit tehtäis? En mä tiedä. Yrittääköhän noin vielä? Mä en tiedä. Aha, sillä on lääkis puhuks taas meneillä. Missä se lääkis tää? Täällä. Se jumitti tohon kaappiin äsken. Mä en tiedä, onks tää ketään enää ines. On se nopea, vaikka se klinkkailee. Joo. Over here. Onks tää ketään? Over. En mä tiedä. Vai onks ne autos? Kun on hynkiä. Lääkuu. Seksipojoi. Setämies. Vai oliks tää setänainen? En tiedä. Ei tos tota oikein selvää. Ei. En nyt ainakaan startanneet autoa, kun me ollaan vielä täällä. Ei. Okei, loppu. Kutti on. Auto. Onkohan ne nyt molemmat autolla vai onks jompikumpi tuo piilossa? Mä luulen. Jompikumpi varmaan tuo. Joo. Jesus. Mut kiva, kun sä et niinku ajattelit mua, et sä et antanut mun olla yksin. I'm your best coach pal ever. Aha. Aha, täällä Nino on ketään. Tuolla on Nino. Noniin. Ne oli siis molemmat sisällä. Good girls, good girls. Jou. Onks mun kaikki laitettu muuten tota? On. On. Eikä toi ei mennyt tehtävä. Siinä tehtävä on edelleen tekemättä, mutta kun se tarkoittaa, että sitä pitäisi juosta se karkuun, niin kauan kuin hultti on näin. Se on liian nopea siihen. Joo. Sehän nyt ei vaan onnistu. Näin. Joo, menkää näin, koska te kuolette. Se on liian nopea. Mä menin suoraan käytävään sen lähkipuuhki pikkuhiljaa vähän niin kuin lähempänä ja sitten tärisee kamera. Ja... Vahva sama. Joo, tää. Ai. Niin ei sitä päässyt karkuun. Ei sitä päässyt, se oli liian nopea. Joun evidenssi. Liian nopea. Onks meillä tota BRP-hetki tähän väliin? On nopea BRP-hetki. Laitetaaks hei valmiiksi? Joo. Niin ja tota, pidetään pikku paussia sitten palaillaan. Iskä saa päättää. Ei oo mitään väliä. Katsotaan prisoni. Joo, käy. Tavarat on ja ihmiset on ja... Okei, okay, bye. Sitten... Hei! Iskä! No? Aloita! Start. Okei, okay, bye! Sitten hän voi ihan pokkana, että okei, okay, bye. Joo, mä pistän tota... Meijät tänne avalaamiksi noin ja sitten painetaan noin ja sitten tosiaan palaamme aivan pian. BRP. Täällä. Olen täällä. Mitä siellä tapahtuu? Ei yhtään mitään. Onks niin on kuollut? No tää. Onks huone löytynyt? Tema on taas ihan huonosti. Onks mä nyt hyvin? Niinu, halo? Kynttilä, Enfi. Kaikki on lähtenyt, siis sun menee ja... Mikä vastaa sul, se vastaa sulle ja sä kysyt, onks se kuollut? Onks Fuse päällä? Mikki ei toi. Oi, Jesus. Fuse on päällä. Kiitos. Vai pitäis? Pitäis olla. Siinä tapauksessa. Jossain näytti 0,3 desibeli. Haa. Jossain aika laaja termi. Oho,
Mihin mä kävelen? 18, 22, tuolla ei ollut mitään. Di-di-di. Mä oon kiertänyt koko alakerran eikä pihaustakaan. Mä oon yläkerras nyt. Ai tossa on Fuse. Okay. Ei sano lämmöt mitään. Entäs täällä? Täällä on ainakin joskus ollut. Oletko täällä? En. Okei, Stones ei kuule. Miten niin? Okei. Okay. Onko se ollut huntti vai onko se kuollut? Ei kai. Jossain tässä näytti 0,3 ja se ei ollut kenenkään meidän ääni. Oho, nyt on huntta. Nyt jossain sulkeutuu ovia. Nyt huntta. Se oli tuolla ylhäällä. Ai se aloitti yläkerrasta. Mä kuulin sen tuolla ylhäällä, niinku tuolla. Loppuiko se hunttia? Oliko se vaan eventti? Mä en tiedä. Ei tiedä. Ovi on lukossa, hutti on päällä. Okei. Okay. Kuulin sen nyt tuossa mun yläpuolella. Mä olin tuo huoneessa. Mä en kyllä kuule täällä ylhäällä ainakaan yhtään mitään tepsitteluja. Hittolainen. Se kuulu meinaa niinku mä menin tonne piiloon, missä on ne, mitkä noi on, vankien jutustelu. Aha. Voi paska. Kiva. Eikä me olla löydetty, mistä lähtee. Aha. Kohta siellä on iskä taas syöty. Yleiskatsaus. Emfi. Onnistunut pakeneminen. Kynttilä. Okei. Ovi auki. Ovi auki. Ovi auki. Ovi auki. Ei. Siis se on tosi aggressiivinen. Ilmeisesti. Pitkät huntit ja agro helposti. On tämmönen. Ovi auki! En mä kyllä tiedä, miksi me halutaan tonne. Me vaan kuolla. Pitää tietää, kuka se on ja missä. Missä ja miksi ja... Okei. Okay. Sitten. Älä jätä. Onkohan se Fuse vielä päällä? On näköjään. On. Lämpöä perustaa. Onko se sairaalasiipi? Hei, vois olla muuten. Ootteko te hengis vielä? On. Ne on sairaalasiives. Okei. Okay. Ghost. Onko se sairaala? Ovi meni kiinni. Okei, okay, missä nää on? Jossain lähellä. Eikä se huntta. Miksi huntta? Ovet lukkoon. Niin. Jeesus. Äänen kuuluu ainakin. Se mäkin kuulin. Mäkin kuulin. Mä en. Ihan kun se olisi kuulunut tuolta sellin. Se örisee koko ajan. Missä? Mä en kuule. Täällä. Sellin puolella. Tuolla. Tuolla. Eli se on B-sellissä. Se on B-selli, joo. En tiedä onko ylä- vai alakerta, mutta... Olkaa hetki hiljaa.
Se oli Peps. Mä kuulemma Pepsin huuden. Peps hämää. Sieltä pääse mihinkään. On täällä huone. Ja toi... On, mutta ei sieltä pääse mihinkään. Pääseehän tonne vähän. 14. Ei tää kyllä lämmöis nyt tässä ylhäällä oo. Ei se oo täällä. Ei täällä. Hei, ettekö te kuule sitä? Tuo B-blokki ylhäältä. Jesus. Ollaan me A-blokis nyt. Ollaan. Okei, eli me ollaan väärässä päässä. Hunttaakohan? Se on muuten helvetin aggressiivinen. Niin on, se hunttaa koko ajan, tai ainakin mä kuulen sen örinä koko ajan. Sama. Se on vähän niinku sää. Hei! Kuule mun örinä koko ajan. Kyllä. Okay. Okay. Ei enää. En tiedä onko enää. Mutta se lähti siis B-blokin sieltä ylhäältä. Mä olin siinä B-blokin ovella, niin mä näin, kun se lähti sieltä ylhäältä. Okei. Okay. Okei. Okay. Kuulen. Kuulen, kuulen. Ovi on auki. Mihin kaikki meni? Ah. Daddy? Joku kuoli. Jis. Kuka siellä menee? Kuka siellä menee? Jari kuoli. Minä kävelen täällä. Täällä. Joo. Mihin sä menit? Väärään suuntaan vissiin. Okei. Älä huole. Okei. Jäit kiinni. Hitto. Tähänkö vai? Ei. Tonne ylös. Kuoli. Me kuollaan kaikki hei vuoron perään sit. Luultavasti. Ei helvetti. Nää on niinku leivämurusi. Ylös. Vai se hunttaa jo? Missä se on? Portaissa. Tulen. Se tulee mun peräs. Mä en tiedä, onko se nopeampi kuin mä. Jesus. Tulee vieläkin. Lopetti vissiin. Haluatko ottaa pilleri? Joo. Jos se auttaa mitään enää. Auttaa. Helvetti sen kanssa. Pitäis saada nyt jotain todisteita, kun vaan kuolla. Okei, okay, mikäs meillä on tilanne? Hei, mä en oikeesti, mä en edes tarvii tota.
Koska jos siellä on pakkanen, niin mulla alkaa höyryhengitys. Eli mä otan jotain fiksumpaa. Mikä on fiksumpaa? Toimiiks boksi sulla? Mulla boksi ei toimi. Voi kokeilla. Kiva. Viimeksi toimi ainakin. Hyvä. Mulla on nyt se ja kirja. Se on vähän kaikkea. Joo. Oho, mä meinaan koko ajan mennä ohi tosta. Jännä nähdä. Hei kummitukset, tiedättekö te kumman puolelta se lähtee sieltä ylhäältä? Helpottais. Oikealta ylhäältä, okei. Okay. Mhm. Saatko henkimaailman viestiä? Kyllä. Oletko täällä? Ei sano vielä mitään. Oletko täällä? Eikö se pitäisikin sanoa vasta tuolla ylhäältä? Joo, mä kokeilen nyt silti. Oletko täällä? Oikealta ylhäältä. Kumpi on oikea ylhäältä? Niin kumpi tässä tapauksessa? Oho. Oletko täällä? Oikealla, tää puoli. Kumpi on oikea? Oletko täällä? Ehkä tää. Oletko täällä? Väärä puoli. Oletko täällä? Ei tää sano mitään mulle. Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Ui vittu! Nyt lähtee henki. Mä oon umpikujas. Elikkä tästä jostain. Oliks toi pakkane? On. Oletko täällä? Oletko täällä? Mistä pääsee pois? Miksi mä saan tota... Todisteet, toi ei se oo. Aave, ei. Pakkanen. Pakkanen nyt ainakin, mutta se on ainoa. Jesus. Tää narisee. Onks tää dotsi missään? Ei tää kyllä auta mitään, mun lähtee henki seuraavaksi, mutta... Shit. Kolistelee. Oh my god, oh. Ai ai ai. Aha. Joo, joo. Niinku... Oh god, siinä sulaa koko ajan toi krusifiksi. Toi toho. En mä tiedä tota, tarkoittaako käsiraudat tänne päin, mutta... Pakkanen on nyt ainoa. Ja sieltä tullaan. Voi paska. Pääsenkö karkuun? Tulee peräs. Katsotaas tätä. Onks
tää lukos? Ei, okei. Okay. Mä käyn äkkiä tuolla, mä menen takas sitten. Onko täällä mitään orbiloisia? Mä en tiedä, oliks siellä nyt tota, ei. Dotsia. Onko se nyt 14? Mä oletan, että se on nyt tää puoli, koska ihan kun se olisi siihen spoonannut ja mennyt Ninun perään. Pakkanen siellä on. Se on, joo. Mutta... onko siellä mitään muuta? Kyllä luulisin, että tuossa nyt näkyisi orbit, jos siellä olisi. Kynttilä. Mä en nyt tiedä, mitä mä priorisoin. Mä en tiedä, missä meidän emfit on. Mulla on dotsi. Mulla on 2% järki. Et otaks mä nyt vaan sit tästä noin ja... en tiedä, katsotaan. Kuolemahan siinä tulee varmaan heti, mutta... eipä siinä. Joo, pakkanen oli selkeä. Pääsikö täältä oikaisen? Kuulen iskä olokkarista. Katsotaan. Kynttilä palaa. Koitan sprinttaa autolle, kattoo dotsin ja tulla takas. Tuossa on kiinni. Menen tänne. Mä en tiedä yhtään milloin se lopettaa. Okei. Mä kuulin sen. Siellä se meni, mutta... katsotaan. Toi pois päältä. Jäikö toi nyt liian eteen toi dotsi? Kynttilä on mennyt. Iskä lauleskelee tuo olokkarissa.
en näe dotsia. Ei oo kynttilä mennyt, mitä hittoa. Ei ku palaahan se siinä vielä, voi paska. Ei tota. Ei tässä oo siis, tässä joku pakkanen. Mä en osaa sanoa. Mä en edes tiedä, missä täällä on nyt emffi. Täällä yhtään emffiä. Oho, menen koko ajan tuohon ohi. No, sinne vaan. Surmaa suuhun takas. Päästään jatkaa. En mä keksi. Tää alkaa käydä tylsäks. Aha, okei, okay, kiitos. Kiitos. Mä en tiedä sit tota, mihin asti se tippu. Toi ei nyt auta mitään sitten. Säkki on tossa. Oho. Katsotaan. Alo? Kynttilä on mennyt. Halo? Oleko täällä? Mikä sen nimi ole? James Brown! Onks kirjoitusta? Ei. Krusifiksi sulaa. James Brown. Fuck. Ah! James Brown! No! Missä se kamera? Ei tullu emffiistä ainakaan. En tiedä saako kuvaa hänestä. Oh god! Creepy! Mä en tiedä siis mikä hän oli. Semmonen se oli. Ai ai ai. Ylläri, että oli demoni. Ylläri. Se oli demoni. Ylläri. I told you it's a demon. Hän oli aika ärhäkkä. Hän oli helvetin ärhäkkä. Ois voinut kyllä melkein siitä jo arvella, mutta... Joo. Jee. Hyvä matsi, mihinkään se eri... Kyllä, kai me vielä mennään yksi. Hyvä otetaan, yri, joo. Riittänyt, kyllä. Mikäs? Otetaanko joku... Mä ostan leluita. Aiku kiva. Mä voin piippaa tän kerran, sä oot nyt aika monen... Okay. Otetaanko kiva. Beastdale Farmhouse? Joo. Onks sehän sopee. Sehän sopee. Yes. Kiva, että on kaikki kavereita mukana nyt. Jesus. Mulla on enää 9 000. Ai kauhea, mikä mulla oli jo 200. Siinä on selkää rankareuma, niin sen takia, no joo, sit ei yhtä ihme. Yps. Ja miten niin daddy ei mukaan ollut mummilla reuma? En mä muistelisi, että silloin tää reuma. Onhan. Olihan. Sillä oli ihan semmoset kädetkin oli semmoset. Ja Marjalla on reuma. Aijaa. Not cool. Aijaa. En tiedä. Mä tiedän vaan pajan puolelta. Tervetuloa. Yes. Sit mentiin. Toivottavasti mut ei jätetä viimeiseksi taas. Mhm. Terve! Ainakin... Oho, terve! Miks me huudetaan aina terve? En mä tiedä. Koska pitää aina huutaa. Niin. Et tiedetään, että mikrofonit toimii. Niin. Aha. On se kohteliasta moikata kavereita. Keskiarvo.
suola. Hei, kerrankin on suola. Tuo suitsuke, Jennifer Davis. Suitsududududus. Säkki on robot. Li-robot. Itsehän join tänään hotelliaamukahvia. Hei, missä sä olit? Hyi! Oltiin Tampereella hotelli... Sokos hotelli Tornis. Oi, se on ihana. Plus Tampere on ihana. Oli. Nääs. Se oli tosi hyvä. Kai sä vedit aamupala croissantteen. Very nice. Ai, tää on taas tää sama talo. Mä laittaa se kuse. Säkki pätkii. Vahingossa otin tämän saman. Ei se mitään. Tää on kriipi. Ihan kun nää kaikki ei ois. Näkyyks mitä ketään? Fuse päällä. Ei ku... Löytyykö jotain? Se on tää käytävä. Se on tää käytävä. Aha. 3,5 desibeliä. Tämä... 5 desibeliä. Ellei se sit oo toi radio. 10. Ehkä se on toi radio. 13. Missä se radio? 12. Se on toi radio. Radio! Se häiritsee. All we hear is radio kaka. Radio kuku. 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 Säkki pätkii mulla. Pätkiikö se teillä? No ei mulla ainakaan pätki. Ei. Mitä hittoa? Se pätkii mulla ihan sikana. Okei. Okay. Erikoista. Iskä muista pupu. Ei. Ehkä mä menen tonne alas. Mä en niinku nyt saa tästä mitään irti. Aha, täällä on Ninu. 3,4 desibeliä. 15. 3,4 desibeliä. Mitäs tämän paikan lämmöt? Normilämmöt tässä, mutta voisiko se olla keittiö? Ei. Mitä hittoa? Siis en... Mä en nyt ainakaan löydä mitään. Ovi auki. Löytyi takahuone pakkasta. Jee. Yeah. Löytyy. Pakkanen. Lisää tavariaa. Joo, siitä onkin hetki, kun se on tuolla ollut. Siitä on myös kai kiva lähteä karkuun. Ja, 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 ja. Suola. Ja sitten on tietty suitsuke. Onko se kai? Boilerihuone. Joo, se on. Taas tota. Järjetti on fine. Mitäs mä veisin? Toi pois. Kirjoittaa. Aha. Mulla on nyt suola ja tota sitten videokamera. Ok. Elikkä kirjoitus. Oi paska! Demoni Revenant varjo. Shit! If yuck. Revenantti, oliko se niin, että sitä ei juosta karkuun? Toivottavasti tämä varjo. Hope so. Herrois. Herrois.
En mä olisikin voinut nakkiin, mutta se oli ihan tyhmiteistä, kun antoi eri vastauksia joka kerta, vaikka latasin. Ui saatana! Okay. Mikä se oli? Se oli säkki. Se oli nakki. Katsotaan sitten lisää tavaraa sinne. Aha, punttaa. Oliko se eventti? Vai huntti? Huntti varmaan, sit se on taas joku fucking demoni. Eventti näköjään. Taas. Aha! Iskekö kuoli taas? Ihan kuin siinä olisi dotsi mennyt. Mut mä en tiedä. Katsotaan, onko se... Ei, ei se sitten ollut. Shit! Suitsuke. Suitsuke. Mitä täällä tapahtuu? Ovi meni kiinni ja auki. Onko siellä krusifiksi? En tiedä menikö. Mihin ne muijat meni? Hei! Mistä te ootte? Mitä helvettiä? Missä kaikki on? Onko se kaikki kuollut? Ei! Ei! Mitä helvettiä nyt kaverit? Hei! Taas mulla jääty toi. Ei oo todellista nyt sitten. Demonin revenant varjo. Mä sanon, että se on demoni ja mä lähden menee, koska mitä helvettiä nyt. Okei. Okay. Laittakaa demoni. En mä halua jäädä yksin taas tonne. Kaikki valinnaiset on mennyt ja hitto soikoo, mä kuolen sinne. Perkelee. Miksi sä luovutit oikein? Revenanttihan se oli. Mä laitoin demoni. Miksi sä luovutit? No koska mä oon yksin ja B mä oisin kuollut heti kun mä menen sinne. Mä sain kaikki valinnaiset tavoitteet. Pilsui. Mä haluun pelaa teidän kanssa. Pelataan yksi vielä. Perkele. No yksi vielä. Yksi vielä. Se oli niinku naps ja me kuoltiin. Otetaanko Willow Street House? Ja se oli kaikista paras, mä huutelin vielä, että missä ne muijat on, kaikki kuoli. Juu, me naurettiin sitä kyllä. Me kuunneltiin sitä. Pittoo. Ready kun ready. Yes. Lag. Vieläks lag? Näköjään joo. Vieläkö? Miksi lagaat? Hai. Ne kummitukset vois nyt alkaa tekee sitä, että ne syö mut ensin. Joo, se olisi hyvää viihdettä. Koska mitä helvettiä nyt mä en jää tonne yksi jurnuttaa. Perkelee. Kyllä nyt pitää. No ei pidä. Ootko tehnyt koskaan Harry Potter-tupatestiä? Mä en osaa sanoa Harry Potterista juuta enkä jaata. Mikä on Harry Potter-tupatesti? Fuse on päällä. Jesus. Minä käytän fyysikkoksia. Et käytä vielä. Oottakaa. No sit mä otan nöpön kumman, että turpaa.
Ei, ei vielä, mutta kohta. Kyky! Pelastan nöpön. En tiedä, kun enää pottereista. Hyvä. Älä laita tällaista. Hei, joo, vahva sama. Ai, ai, ai. Tämmöistähän ei suvaita. Oi, Jesus, säkki vaan säkki. Tässä isommassa päämakkarissa olle. Mikä on? Kamera. Leukaluu. Leukaluu. Au. Leukaluu. Leukaluu. Katos perkele. Kyllä me hyväksytään kaikki. Mm. Kaikki bändomit tänne. He, 0,5. Mistä? Halo? En tiedä. Myrmistys maksimus tää. Täällä on siis fuse päällä, mutta täällä on helvetin kylmä, niinkö? Eikö se on toi ääni? Parabolinen mikrofoni. Tonne ei kai kuuluis olla tossa. Aha, pakkane. Missä? Tässä. Vai? Joo. Tässä se on. Let's go get stuff. Pakanen. Mikä on? Apina! Pakkane. Don't do that. Nyt et saanut minua kiinni. Karku. Okei, okay, eli huone löytyy. Meillä ole orbi. Orbi on. Kiitos. Orbi. Ja taas fucking revenantti. Oh no. Ja krusifiksi. Noin, ja sit se tulikin ja katsotaan sitten, ottakaa krusifiksi ensin ja mitä helvettiä? Siellä. Joo. Nyt ne kaikki lähti jonnekin. Mä haluan tulla tänne nyt kuolemaan, ettei mä jää yksi. Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? En oo. Missä olet? Takanasi. Mihin menit? Ei tää, anna, tää ei anna X-ääkään. Hei, teit on varmaan liikaa täällä. Ei, kun se ei vaan sit rekisteröi jostain syystä. Oletko täällä? Anna mä kokeilen. Oletko täällä? Oota. Otas tosta. Huh! Että se tota sais niinkin valittua jokaiselle oman. Mikä on huoneesi? Tää on tää huone. Oletko vanha? En tiedä sano mitä. Oletko täällä? Jos nyt vastaa yksin. Oletko täällä? Mä katson tässä viereisessä huoneessa, ei täällä ole. Täällä ei oo mitään. Oletko täällä? Täällä ei oo mitään. X-sää vaan vilkuttaa. MP3. Tässä. Anna merkki. Oletko täällä? Huoneen keskellä on Tom. Näh, ei tää tee mitään. Elikkä se ei tee mitään. Jätetäs toi nyt tohon. Okei. Okay. Mitäs sit tuotas? Joink. Ottiks joku siitä leukaluusta kuvaa jo? Ei lopu mennä katsomaan sitä. Ei. Ei oo otettu kuvaa. Haija! Näkyyks mitään? Eipä oikein. Ai paska. Tota vois kyllä ottaa taaksepäin tot kameraa. Tai sit ottaa uuden toiseen kulmaan. Tai en mä... Se oli daddy, mä katsoin mikä sieltä tuli. Sidestepping. I don't know.
mä menen nyt kameran kanssa. Mä otin leukaluun sitten. Selvä. Ootteko te vielä siellä alhaalla? Ehkä. Ei. Peppa. Onko sormenjälkiä katsottu? Ei. Eikö? Fuck. Daddy kuoli. Daddy fucki kuoli. Daddy. Ei ole todellista nyt sitten. Olisiko se koskenut johonkin nyt? En mä... Oi vittu! Onko se vet? Loppukaa se. Ei täällä tapahdu ainakaan nyt mitään. Mä luulen, että se oli Even. Nois. Ovi on auki. Ei näy sormenjälkiä nyt äkkiseltään. Mä en siinä vaihtaa enää mun vastausta. Eventti. Joo. En näe sormenjälkeä. Kokonaan. Oh fuck. Käydäks hakee uus? Joo, täytyy varmaan hakee. Ei sano vaihtaa enää mun vastausta kaksi kertaa vasta sieltä tarvitsen heti päätöstä. Toi ei. Pystyykö sen tekemään vaan niin kun päivittää se sivu tai jotain, että se voit aloittaa alusta sen. Kuntti, kuntti, kuntti. Seuraavaksi sitten niin saa näkään. Joo. Jää. Todellakin. Ai ai ai. Oliks me nyt jotain tiettyä vaihtoehtoa, mitä tohon saa? Revenant, Jurei, Hantu, Onryo. Kapukoff tuli vastaukseksi, jee! Ei saa tehdä uusiksi. Okei. Okay. Eli se teit sen loppuun sitten. Joo. Tai sitten teet uuden sähköpostia kokeilla tuulista. Se on seinä. Ei näy dotteja. Tai siis dotti näkyy, mutta ei näy... Hää käveli siitä ohi, mutta ei näy dotteja. Joo, ei. Apu potteista. Mitä meiltä niinku puuttuu siis? Revenant. Eihän meillä ole vasta kuin freezing, eikö se niin? Ja orbi, mutta orbi on epävarma. No, ei sitä sit kannata... Koska se voi olla mimikki. Revenant, niin. Eli fingerprintti ja Enfivitos pitäisi nyt ainakin lähteä etsiä. Okei, no Enfivitos ei tullut vielä ja fingerprinttejä en löytänyt toistaiseksi. Mutta nyt se Enfi on siellä ja siellä on myös fingerprintti. Joten... Joo. Oliko se tuossa huoneessa, kun oli orbi? Joo. Joo. Tossahan se menee kameras koko ajan. Juu, ja siellä on myös pakkana. Mä en katsonut. Okei, okay, dotsi, spirre, writing, fingerprint. Enfivitonen ei voi olla. Jos me nyt otetaan se silleen, että se on se orbi, joo, niin sitten se ei olisi enfivitonen. Okei. Okay. Okay. Kyllä, best. Kaikki on best. Otetaanko pilesut, hei? Tyttäret. Säkki, pilesu. Noin. Et todellakaan luisi, ei tuo nyt hirveästi auta, mutta... Ei auta kauheasti. Ei se kauheasti. Joo. Tavan vuoksi. He ovat kunnianhimoisia. Mä menen nyt sitten ensimmäisenä, että mä varmasti... Älä sinä mene, mä haluan kuolla sitten ekana, jos se tulee se. Miksi? Thank you.
Hei! Mä tsinksasin sen! Mä tsinksasin sen, saatana! Terve! Hyvä spiilos olin kyllä. Ei voi syyttää, ei voi nyt kyllä syyttää. Terve! Terve! Mä tsinksasin itteni. Kädenjälki! Hyvä. Kädenjälki. Hantu, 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 hantu. Tule pois sieltä. Lähetä menee. Kädenjäljen. Ai, ai, ai. Jos on orbit, se on hantu. Ai, onks tässä nyt semmonenkin juttu vielä? Mitä se on nimikillä? Paska, mä olin menossa jo. Vauvaa tulee itkeä. Anni voi olla F5. Ghostwriting on demoni. Dotsi ei voi olla. Orbi, hantu. Boksi. Ja spiritboksi, mimikki. Se ei vastannut siihen boksiin. Mut kun meillä on se orbi. Jos se ei ole mimik, niin se on orbi. Eli meidän ei tarvitse nyt mitään muuta selvittää kuin että vastaako boksi. Ei ainakaan aikaisemmin, mutta mennään katto. Tulukas. Sit se on se orbi. Tulukas, likat. Jaha, mitä se nyt vielä kattoo? Joo. Siis mä oon vähän niinku molemmat. I'm Dumbledore. Hyvin. Ja mä en oo mitään. Let's go. Onks sun tyhjää kädessä? Ei, mulla on krusifiksi. Let's go. Mä en oo säkki larppailee Harry Potteria taas. Okei. Okay. Harry Potter. Haluatko sä ottaa krusifiksi? Harry Potteri. Kyllä Harri, sä oot veleho. Vittu sä oot Harri Veleho. Vittu sä oot Veleho. Vittu sä oot säkki Veleho. Voitteks te tulla nu? Siellä on boksi. Siellä on boksi. Jos oli jonkun kädessä, siellä on boksi. Siellä on boksi. Siellä on kaksikin boksia. Varmaan kun tossa ei oo yhtään. Miks kummituksilla on stamina? Mä en ymmärrä. Mä mietin muuten tota ihan samaa. Mitä helvettiä? Kädenjälki on täällä ylhäällä. Nyt mennään. Puutele tässä jo. Semmonen on hyvä kans yhden kysymyksen tupatesti, kun että... se huttaa. Ei pääse karkuun. Jompikumpi kuolee. Tänne päin, tänne päin, tänne päin, tänne päin, tänne päin, tänne päin. Come here, come here, come here. Come here, come here, come here, come here. Vittu se löys. Oh god. Nonni. Säkki! Säkki on uusi hepa! Säkki! Säkki go, säkki go! Voi säkki! Menepäs nyt spirrettää! Että sä meet... Vittu mulle sitä... Ei, me kuollaan taas kaikki! Kato, nyt se juoksee. Come here, come here, come here, come here, over here, come here, come here. Daddy, miksi sä viet sitä sinne sen luo? Se lopetti jo. Aha. Se hävis. Okei. Se on syönyt rusifiksin. Koitetaan saa se jonnekin muualle kuin säkin kimppuun. Sä pääsit sinne asti. Go, go, go. No minähän niin. Aha. Täytyy yrittää viedä se sinne boksille. Oh god. Se lähti pois. Rinuliinulle. Joo, älä taita tällaista. Rinuliinu. Herraisä. Älä laita tällaista. Niin, yhden... Nyt me mennään sillä Koutorpilla hantulla. Ihan pitun sama. Kaikki tehtävästi on tehty. Whatever. Jaa. Hajah. Joo, hei, hyvää aamupallan tekemistä kahvin. Oi, oi, yhden kysymyksen. Sitä kysymystä te ette nyt kuule. Se oli hantu. Nonni. Olihan se. Non. Se oli hattu. Se oli aika haipakaa. Huhhuh. Joo, kun ei päässyt sinne alas asti, kun se rupesi taas huntaa. Oliko se siinä? Se oli varmaan nyt kuulkaa siinä, mutta jatkamme taas paremmalla ajalla. Kiitoksia, kaverit. Joo. Kiitos. Poistun paikalta liukkaasti. Noin. Noin. Hyvä. Kiitoksia katsojille. Oli taas mukavat riimut ja jatkamme taas sitten, kun ennätämme. Kiitos, kun katsoitte. Bye!